Haluatteko te kuulla jotain tosi sairasta? Mua ei ole oikeasti olemassa. Okei, fuck, nyt sen on vaan seonnut ihan totaalisesti. Me tiedettiin, että tää tapahtuu. Joo, kiva. Sekomisesta puheen ollen, tässä videossa mä aion puhua salaliittoteorioista. Ja kyllä, mä tiedän, tää on vähän tämmönen erilainen video mun kanavalla. Mutta tää on semmonen aihe, mikä mä oon kiinnostaa. Mä haluan testaa vähän jotain uutta. Ja mä toivon, että tää ei satuta ketään. Toivottavasti. Ootteko te ihan fine tän asian kanssa? Saanko mä testaa jotain uutta? Kiitos. Ei, mutta tosiaan, mä oon valinnut mun mielestä 5 hulluinta salaliittoteoriaa ikinä. Ja voin sanoa sen verran, että se on ollut tosi uuvuttavaa, varsinkin psyykkisesti. Lukea 2 päivää putkeen näistä salaliittoteorioista ja etsiä kaikkia tietoja niistä. Niin kun mulla ei voi olla tämän jälkeen kaikki hyvin mun päässä, mä vaan sanon sen verran, okei? Okay? Ei, mutta jos sä päädyt semmoiseen lopputulokseen tämän videon jälkeen, että tämä video oli hyvä, niin heitä ihmeessä peukut pystyyn. Ja ota ihmeessä mun somet haltuun, koska jos sä et ota, niin ihmisiä saattaa alkaa katoa silleen tosi mystisesti. Ja mä paljastan sen verran, että hallitus ei ole niiden katoamisten taustalla. Joten ei ole uhkaus, mä vaan niinku kehotan, mä ajattelen teidän parasta, okei? Okay? Mut mun puolesta me voidaan aloittaa. Tosiaan, mä ajattelin puhua ekana Titanickiin liittyvistä salaliittoteorioista, ja jotkut teistä on ihan satavarmasti kuullut näistä, tai tietää nämä jutut niinku kokonaan, ja ne on mun mielestä tosi kiinnostavia, ja ne on semmosia salaliittoteorioita, mitkä pistää oikeasti miettimään. Eli tämän teorian mukaan Titanic ei koskaan uponnut. Eli ne, jotka alkanut spekuloimaan tästä aiheesta, väittää, että Titanic korvattiin toisella laivalla nimeltään Olympia/Olympic. Ja tää laiva oli sen verran paskassa kunnossa, että jo 2 kuukautta sen jälkeen, kun se launchattiin, siinä oli niin paljon vikoja, että sen korjaamiseen olisi mennyt ihan sairaasti rahaa, joten ihmiset alkoi miettiä, että okei, onkohan tässä käynyt semmonen juttu, että nämä 2 laivaa on niinku vaihdettu keskenään. Eli ihmiset on kuvitellut, että ne menee Titanicin kyytiin, vaikka se on oikeasti ollut Olympic. Eli laiva, jonka oli tarkoitus loppujen lopuksi upota, koska siitä haluttiin vakuutusmassit. Tämmönen ikivanha vakuutuspetostemppu, paitsi että, no, siellä kuoli myös aika moni ihmisiä. Ei oo niin ees. Mun on pakko sanoa suoraan, että mä en oikein usko tähän, mutta tästä on toinen teoria, tai tästä on varmaan 2 miljoonaa teoriaa, mutta mä en voi käydä kaikkia Titanickiin liittyviä teorioita läpi, koska mä istuisin tässä varmaan muuta jotain 100 tuntia, joten mä käyn nää suosituimmat. Eli toisen teorian mukaan miljonääripankkiiri J.B. Morgan suunnitteli Titanicin uppoamisen tappaakseen kilpailevat miljonäärit. Eli Jacob Astorin, Isidor Strauksen ja Benjamin Guggenheimin, Haamin, jotain, mun lausuminen ei oo mikään paras. Ja tässä on jonkun verran perää, koska kaikki näistä miljonääreistä menehty Titanicilla. Ja tässä on vielä semmonen toinen pieni fakta taustalla, että J.B. Morgan oli menossa Titanicin kyytiin, mut just ennen kuin se lähti, se päätti, että ei, mä en mene ton kyytiin. Mulle tuli mahakipu tai jotain, joo, mun pitää lähteä. Ja yllätys, yllätys, ihmisiä kuoli, niin kuin mä sanoin, samoin myös noin miljonäärit. Mä en usko, että se on pystynyt laskelmoimaan ton koko jutun niin tarkasti, että se olisi tiennyt, että Titanic törmää siihen jäävuoreen loppujen lopuksi. Tai sit J.B. Morgan tiesi, että se oli koko ajan Olympic. Mä sanoin, nää pistää miettiä. Tai en mä tiedä, liikkuuko tää päästä tällä hetkellä mitään, te varmaan vaan kuuntelette. Ja sitten on 3. teoria, jonka mukaan saksalainen sukellusvene oli kuulemma ampunut torpedon Titanicin pohjaan, koska ihmiset oli kuulemma kuullut räjähdysääniä ennen kuin se upposi. Ja mikä vaan näistä voi olla mahdollista, mutta mä henkilökohtaisesti uskon siihen, että se vaan törmäsi jäävuoreen ja se upposi. Mutta näitä on kiva spekuloida, näitä on kiva miettiä ja pistä ihmeessä sun mielipide kommentteihin, että mitä on käynyt. Tää seuraava on niin kaukaa haettu juttu, ettei mitään rajaa, mutta tää on hauska, toi tämmönen kevennys tähän. Seuraavaksi mä aion puhua liskoihmisistä. No Nova, mikä helvetti on liskoihminen? Mä tiedän tästä aiheesta nyt vähän kuin tekin tiedätte, ellei siellä on jotain liskoihmisekspertejä tai liskoihmisiä. Eli tällä maapallolla elää iso kasa ihmisiä, jotka vahvasti uskoo siihen, että liskoihmiset hallitsee tätä maapalloa, hallitsee kaikkea niin kuin ne on vastuussa kaikesta, ne kontrolloi kaikkea. Ja liskoihmisten tunnistamiseen on tehty myös lista. Eli niillä on punaiset hiukset, vihreät silmät, tarkka näkö, tarkka kuulo, alhainen verenpaine, ja ne ei koe olevansa osana ihmiskuntaa. Jos sä tunnet jonkun tämmösen ihmisen, se on varmasti liskoihminen, ja sun on pakko juosta karkuun nopeasti. Ihmiset, jotka uskoo näihin, kutsuu liskoihmisiä kylmäverisiksi humanoidi-reptaaleiksi, jotka on osana Illuminatia. Koska väitetään myös, että Illuminati kontrolloi kaikkea, joten siinä on paljon järkeä. Ja kun näistä kaikista asioista spekuloidaan, puhutaan ja väitellään ja kiistellään, niin tullaan semmoiseen loppukysymykseen, että okei, kuvitellaan, että tässä maailmassa on liskoihmisiä, jotka kuuluu Illuminatiin, jotka osaa muuntautua ihmiseksi ja liskoksi, ja Barack Obama väitetään olevan sellainen, Donald Trump on kuulemma semmonen, mä kuulen mun naapuri on semmonen, moni artisti on kuulemma semmonen, mutta mitä ne haluaa? No väitetään, että liskoihmiset on täällä sen takia, että ne vois vallata maapalloa.
silloin. Eli ottaa kaikki haltuun täällä, ainakin mun somet, ja loppujen lopuksi vaan orjuuttaa kautta tuhoa koko ihmiskunnan. Ja mun ei varmaan tarvii sanoa mun mielipidettä erikseen, mutta mä sanon sen silti. Mä en usko, että täällä on kylmäverisiä humanoidireptaaleja, jotka on valmiina vallottaa tää koko maapallon. Mut mitä mä tiedän, mä oon vaan joku 19-vuotias poika jostain Vantaalta, joka tekee videoita. Ja that's it. Tämä seuraava liittyy kans hallitukseen ja myrkytettyyn lumeen. Eli tämä teoria tuli suosituksi Georgiassa, missä ison lumisateen jälkeen ihmiset alkoi huomata jotain outoa tavasta, jolla lumi reagoi kuumuuteen. Eli ihmiset oli ottanut iso kasoja lunta käteen ja ottanut jonkun liekinheittimen tai jonkun sytkärin, no ei välttämättä liekinheitintä, mutta jotain sellaista. Ja se lumi ei ollut sulanut, vaan siihen oli jäänyt semmoinen musta jälki. Tämän jälkeen YouTube tosiaan alkoi leviä videoita, missä ihmiset koitti sytyttää lunta, ja mä näytän teille pienen pätkän. Thick black smoke is being produced. It's not melting, it's not dripping. Ja okei, kyllä mun on pakko myöntää, että kyllä toi on vähän creepy, kyllä toi on vähän outoa. Ja koko teoria tämän homman takana on se, että hallitus on myrkyttänyt sen lumen vaarallisilla kemikaaleilla, ja että ihmiset jotenkin saa sitä niiden elimistöön, ja hallituksen on helpompi kontrolloida ihmisiä sen kautta, tai yksinkertaisesti vaan tappaa muita ihmisiä. Ja hallituksen puolustus kautta selitys tähän oli se, että kun lumi muuttuu mustaksi sulamisen sijaan, niin se on ihan luonnollinen asia, jonka aiheuttaa kemiallinen elementti, joka täyttää sytyttimen, eli butaani. Mut jotkut ihmiset vielä uskoo tähän täysillä, ja mä en usko siihen, että hallitus koittaa myrkyttää ihmisiä lumen kautta. Mikä on sun mielipide, pistä myös kommentteihin. Ja myrkytetystä lumesta me päästään myrkyllisiin suihkukoneisiin. Ja mä veikkaisin, että yli puolet teistä on kuullut tämän teorian. Jos sä et ole kuullut tätä, niin tää on aika diippi teoria, okei? Okay? Eli ihmiset varmaan tietää, että jostain suihkukoneesta lähtee kautta jää semmoset valkoiset polut, niinku taivaalle. Ja nämä polut on lentokoneiden moottoreista vapautuvia vesihöyryjä, niin se on ainakin selitetty. Mut tästä on kuitenkin alkanut tämmönen tosi iso salaliittoteoria, mihin ihan sairaan moni ihminen uskoo. Eli teoria on se, että hallitus pystyy oikeasti hallita säätä näiden polkujen avulla, ja mikä pahempaa, ne on täynnä myrkyllisiä kemikaaleja, joiden tarkoituksena on myös tehdä ihmisistä tyhmempiä, helpommin ohjailtavia ja helposti manipuloitavia, jonka kautta hallituksen on helpompi ottaa tää koko maapallo haltuun. Ja jotkut jopa väittää, että ne pystyy haistamaan sekä maistamaan sen kemikaalin, joka laskeutuu siitä maan pinnalle, ja jotkut sanoo, että niille on tullut siitä paljon pahoinvointia, päänsärkyä. Tähän teoriaan uskotaan jopa niin vahvasti, että sille on luotu oma Facebook-ryhmä, jossa on 114 000 ihmistä, ja ne päivittelee siellä niin kuin päivittäin niitä kokemuksia niistä kemikaaleista, mitä sieltä tulee, ja ne koittaa exposea hallitusta siitä, mitä ne on tehnyt, ja toivottavasti ne saa hallituksen kiinni ja vastuuseen siitä. Ja viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, mä haluan puhua Marilyn Monroen kuolemasta ja tosi monesta niinku salaliittoteoriasta, mitkä liittyy tähän. Marilyn oli amerikkalainen näyttelijä, malli, laulaja ja myös yksi isoimmista seksisymboleista ikinä. Eli Marilyn syntyi vuonna 1926 ja kuoli 1962 ja se kuoli 36-vuotiaana huumausaineiden yliannostukseen. Sillä oli aikaisempaa historiaa huumeiden käytöstä sekä mielenterveysongelmista. Ja kun se kuoli niin sanottuun yliannostukseen, ihmiset ei vaan jotenkin suostunut uskoa, että se on yliannostanut. Ja jengi varmaan miettii, että minkä takia. Jos sillä on aikaisempaa taustaa siitä, jos sillä on historiaa mielenterveysongelmista sekä päihteiden käytöstä, mikä on tosi huono kombo, niin millä tavalla toi ei voisi olla mahdollista? Eli tosiaan Marilynillä oli suhde JFK:hin ja JFK:n veljeen Robert Kennedyin. Ja suurin osa asioista, mitä niiden välillä liikkuu, oli aika salassa pidettäviä juttuja. Ja jotkut jopa väittää, että Marilyn uhattiin tappaa sen takia, että se uhkasi tuoda julkisuuteen sen ja JFK:n suhteen. Ja ylipäätään kaikki muut salassa pidettäviä tietoa, mitä se ties. Ja sitten on myös tosi paljon todisteita, että Robert Kennedy oli Marilynin kanssa samana iltana, kun Marilyn kuoli. Mikä on tosi jännä yhteensattuma. Väitetään myös, että Marilynin kuolinyönä paikan päällä oli ollut Bobby Kennedy ja Peter Loveford. Ja anteeksi tää mun lausuminen oikeesti, mä en osaa lausua tänään mitään. Ja Peter on siis näyttelijä, joka oli ilmeisesti tutustuttanut JFK:n ja Marilynin aikaisemmin. Epäillään myös, että Marilynillä oli sisäpiiritietoa alieneista. Niinku what? Eli tosiaan siis väitetty CIA-muistion mukaan,
JFK oli kertonut Marilynille, että se oli nähnyt ulkoavaruudesta tulevia asioita, kun se oli ollut salaisella ilma-aluksella. Kuulostaa tosi sketchiltä jo muutenkin. Jos se pitää paikkansa, niin se on ilmiselvää, että Marilyn ties liikaa jo tossa vaiheessa. Samaan aikaan, jos se kiristi vielä tuoda asioita julkisuuteen, se ei ollut kovin hyvä juttu. Tai ehkä se vaan epäilistää, että mitä kaikkea ihmiset pystyy tehdä sille, jos se tietää liikaa. Välillä on parempi, että tietää vähemmän. Vai mitä? Kuolinsyy-raportissa todettiin, että Marilyn oli ottanut 47 kapselia ja kuollut niihin, mutta myöhemmin sitten tajuttiin, että sen mahasta ei ollut löytynyt jälkeäkään mistään napeista, tai ei ollut mitään todisteita, jotka viittasi siihen, että se olisi nialassut ikinä mitään kapseleita. Joten, mitä? Miten ne on vaan sanonut, että se on yliannostanut, ja samaan aikaan sanotaan, että ei ole mitään jälkiä mistään kapseleista, tai todisteita siitä, että se on syönyt mitään nappeja. Ei me oikein yksi yhteen. Ja sit myöhemmin LAPDin kapteeni Jack Lemons väitti, että Marilyn näytti siltä, että se oli pistetty siihen sängylle, ja sen jalat oltiin suoristettu, eli aika lailla päinvastoin siltä, miltä yleensä yliannostuksen uhrit näyttää. Joten mun mielestä tossa on aika paljon todisteita siitä, että se oli joku sisäpiirijuttu. Ja tää on itse asiassa semmonen salaliittojuttu, mihin mä ainakin uskon. Tai mikä ei mene yksi yhteen. Ja kyllä mä oon vähän niinku skeptinen tää asia suhteen, että onko se oikeasti kuollut johonkin yliannostukseen vai ei. Ja multa oli vähän kylmät väreet, kun mä puhuin näistä jutuista. Mä ensinnäkin kuvaan tätä 10:50 yöllä, mikä ei ole välttämättä paras kelloaika tehdä tämmösiä videoita. Musta tuntuu, että hallitus tulee tappaa mut. Mut tässä oli 5 mun mielestä hulluita salaliittoteoriaa, ja mun mielestä oli ihan sairaan siistiä toteuttaa tää video. Näistä aiheista oli oikeesti tosi kiinnostava lukea, ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, on ne kuinka kaukana todellisuudesta tai kuinka kaukaa haettuja, silti kun sä pistät asiot yksi yhteen ja jengi tulee niinku heittelee jotain todisteita ja kaikkea tällaista, niin sä alat pikkuhiljaa ole alitajuisesti silleen, että okei, tossa on kyllä vähän järkeä. Ja vaikka oli erilainen video, mä toivon, että saitte tästä jotain irti. Ja jos te olette kakkososa tästä videosta, pistäkää peukut pystyyn. Ja pistäkää kommentteihin ylipäätään teidän mielipide tästä videosta. Oliko se hyvä? Oliko tää huono? Miksi tää oli huono? Ja jos teille tulee mieleen jotain tiettyjä salaliittoteorioita, mistä haluatte, mä puhun mun jollain videolla, niin pistäkää niitä ihmeessä tonne kommentteihin. Mä luen jokaisen kommentin, tai yritän, melkein jokaisen. Mut kiitti kaikille, jotka tsekkas tän videon. Liskot tulee ja syö teidät. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.